LPS Rakkaus, osa 3. Nythän ne kaikki on jo herännyt. Eihän ole. Vielä lapset. Nyt tässä on kaikki lapset. Ei, ihan kaikki. Herätys, herätys, herätys. Oh, ai! Teillä on tarha-aika, lapset. 3 lasta vielä. Herätys, lapset. Nyt he heräsivät. No niin, viedäänpäs lapset tarhaan ensin. No niin, lapset. Kaupungilla oli hauskaa. Joo, mutta nyt minun pitää mennä töihin. Ja sinä? Kotiin. Tekemään jotain. Menen ottamaan torkut. Minä myös. No, sitten minä kai. Olen täällä odottamassa tarhalaisia. Nukkua. No niin, lapset, mennään. Menkää tuohon. Jee. Niin, minä työnnän. Oi! No niin, lapset. Mene, tulkaa siihen. Au. Tuli lapset tarhaan. No, tulet varmaan hakemaan heidät 5. No, itse asiassa tulee hakemaan heidät 4. Okei. Tai ehkä 6. Joo, 6 minä haen heidät. Hyvä on. Joo, hei hei. Hei hei. Noin. Iskä, en jaksa olla kesälomalla. Et vai? Haluaisitko olla koulussa? En. Enkä jaksa mitään, koska ei ole mitään tekemistä. Leikit siis kriisitoimeliaisen kanssa. No siis se on juuri tylsää. Ja kun ei niitä kavereita ole. Nolla. Paitsi ehkä Rufus kyllä. Ja 1 tyttöystävä. No niin, eikö se riitä? Ei. Kuka muuten vieraisi? Minä! Iäk.
Menisit itse rappu kauemmas. Okei. Yäk, en tule enää sinne veteen. Sinun on kuitenkin pakko sit mennä sinne nukkumaan. Koska se on sinun nukkumapaikkasi. En tiedä kuitenkaan kenen nukkumapaikasta, mutta kuitenkin. Mutta sinun pitää mennä sitten nukkumaan sinne. Koska et voi nukkua toisten kanssa sängyssä. Ahaa. Kuitenkin minä menen ottamaan torkut. Jee, olin viimeinen! Olin viimeinen! Et ollutkaan viimeinen. Huomenta. Voitit! Minä voin! Niin, voitit. Olet viimeinen lapsi, joka heräsi. Paitsi viimeinen, kuka heräsi. Isä ja äiti nukkunut vielä. He heräsivät jo aikoja sitten, mutta menivät päikkäreillä. Jee, minä voitin. Mikä olisi hänelle hyvä? Tuossa voitit kukkia. Vai kukkia? Ei, kiitos. Ui. Iridessa. Niin, Rufus. Minulla on sinulle kukkia. Oi, kiitos Rufus, ne ovat hienoja. Oi, laitan ne tähän. Se on hyvä valjakko niille. Kiitos Rufus. No, mentäisinkö johonkin? Hyvä on. Tule, tiedän hyvän paikan. Hurraa! Mitä nyt hurraat? Sinä voitit. Olet viimeinen, joka heräsi. Voitat. Jätskiä. Kiitos. Eikö kelpaa? Minä voin syödä. Okei. Läpiä. Jätski on herkullista. Rufus lähti jo. No ei lähtenytkään, hän oli ihan oven suussa. Mennäänkö meille? Okei, jos siellä ei ole kukaan. Oi, siellä on äiti ja isä ja sisko. Tai siis isä ja sisko. No voi, eikä se nyt mitään haittaa. No ei. Ainakaan minua. No, minua ehkä vähän, mutta ei kauheasti. Rufus, ole hiljaa. Täällä täytyy ottaa päikkärit. Okei. Emme ehkä voi olla täällä, koska täällä ei ole kovin kiva olla hiljaa. Odota! En minä nyt mitenkään lähdössä. Jäin tähän vain miettelemään.